No niin, morjens. Meinasin tällaisen pienen kisaraportin tehdä viime viikonlopusta, kun isokin pojat näitä tuntuu tekevän, niin meikin sitten. Lähdettiin tosissaan motoparkkiin mopoa testaamaan lisenssiä ja meinattiin, että on viimeinen mahdollisuus tänä vuonna SSP-lisenssiä ajaa. Ja mikään kaunishan tää rotisko ei ole, mutta saatiin sen verran harsittua sitä kasaan, että päästiin testaamaan. Ja perjantaina siinä sitten sateli koko päivän jonnin verran ja me sitten hiposteltiin noita viimeisiä pikkujuttuja, eikä päästy itse ollenkaan ajamaan sitten. Ja pyörä saatiin kuitenkin katsastettua sitten ja lauantaina oltiin sitten ajoissa line-upissa ja vedettiin sitten varovaisesti, kun pyörä oli kokonaan uudestaan rakennettu, niin varovaisella 12 sekunnin vedolla päätyi ja ihan nätisti pyörä tuntui toimivan, niin meinattiin sitten, että otetaan seuraavalla vedolla vähän enempi happea ja no sitten alkoi sen verran takkuilemaan, että ei mennyt kakkonen tupaan seuraavalla vedolla ja syyksi paljastui sitten toi painessa, eli jo hiukan puoti ilmaa ja päästiin se, saatiin kuitenkin siinä sitten korjattua ja mentiin seuraavalle kierrokselle taas ja sitten viivalta semmonen 10 sekunnin veto ja kaikki tuntui edelleen näpsäkkäästi kulkevan ja lämmöt rupes pysymään vähän mukavammin hallinnassa, kun saatiin tuupattua hiukan enemmän metanolia tonne koneeseen ja alkoi ilma kiertämään siellä ja sitten todettiin, että pyörä toimii hyvin ja sitten me päätettiin, että vedetään pikkasen vielä. Päästiin yksi veto vetämään vielä sitten ja siitä sitten viivalle aika. Lähtö oli aika varovainen, rauhallinen vielä, kun toi slideri nappaa joille 3 tonnin kiinnitys ja siitä melkoisen pehmeästi lähtee, mutta päästiin kolmoselle, niin sitten rupesi jo hämmästyttämään, kun rupee penkki tunkemaan hanurin kiinni ja jarru pääsikin joutui vähän kahvoissa jo roikkumaan. Siitä sitten vaartelin jonon jatkossa kyytiin odottelemaan ja Jannella olikin hymy aika leveänä sitten, kun tuli aikakortin kanssa sieltä hakemaan ja oli 8.71 ja loppunopeutta oli se 277 kilsaa tunnissa ja ne oli tietysti sitten molemmat oma ennätys ja sinänsä ei ollut mikään ihmetys, kun vanhat ennätykset oli ajettu puristetulla vaparimoottorilla ja nyt mentiin sitten ahdetulla ja varikolle sitten päästiin ja todettiin, että tänään ei keritä enää ajamaan ja pistettiin pihvit tulille ja syötiin siinä sitten ja alettiin normaaliin huoltorutiiniin tekemään ja purettiin tiedot datalokkerilta ja purettiin kytkiin ja laskettiin öljyt koneesta ulos yöksi. Seuraavana päivänä sitten ripottelikin koko päivän ja me keskityttiin lähinnä tutkimaan kytkimen sielut elämään ja nostettiin samalla lähtökierroksia vähän ja säädettiin polttoainekarttaa ja odoteltiin sateen loppumista sitten. Sitten hyvästä yrityksestä huolimatta kuitenkaan rataryhmä ei saanut latua ajokuntoon ja siinä iltapäivällä sitten kilpailunjohtaja ilmoittikin, että tää oli tässä ja pistettiin ja alettiin sitten pakkaamaan sinne. Ja kaiken kaikkiaan viikonloppu oli mun mielestä aika menestys ja saatiin pyörää säädettyä ja tutustuttiin pyörään ja saatiin hyviä neuvoja ja päästiin näkemään vanhoja tuttuja ja oli mukavaa ja tässä kohtaa lienee hyvä paikka ilmoittaa, että ollaan nykyään Linkin moottorinohjausten
edustajana ja jos jollain on tarvetta projektiin hyvälle moottorinohjaukselle, niin laittaa viestiä tuolta, niin hämmästellään mitä voidaan tehdä asialle. Ja tota, siihen liittyen niin tällainen vanhoista tota Panham Racing Specialin palkinnoksi lähtee tällainen T-paita Sami Pitkoselle aikaisemmin suoritetuista urotöistä. Ja tota, haluan tietysti kiittää meidän tukijoita sekä kaikkia, ketkä on tässä projektissa tähän asti tukenut. Teitä on ollut todella paljon ja tota, on ollut monessa kohtaa iso apu, kun on kysellyt ja on saanut apua vähän sieltä sun täältä pitkin Suomen niemeen ja Euroopastakin. Ja tota, on ollut mukava huomata, että motorsportissa puhalletaan vielä yhteen hiileen ja tällä kidan ladulla kuitenkin vedetään täysillä kisaa. Kiitoksia.